Moi! Mä tekemään pitkästä aikaa video. Okei, mulla on vaan puhelinvideo kuvaamana, niin ei se nyt näy niin selvästi. Joten minulla on täällä pikku kaveri. Nyt se on murattu. Reikä, vitsi, unohtakaa toi. Me ollaan just muutettu. Ootte varmaan nähnyt Jessen videossa sanoo, että se on muuttanut ja mulla on uusi tukka. Mut se vähän... No, se oli mun snepto. Ei nyt oikeesti mun mitään sneptotomia. Joten nyt minulla on ihana valo täällä. Ja eka tää verho näyttäis. Okei, nyt mennään kesken. Minun ystäväni Jesse on nähnyt videoni. Ja en tiedä miten hän on voinut nähdä videoni. Ai, mä kerronkin sille kanavani. Tyhmele. Joten mä laitan kanavani nimeä, joten... Okei, minä kerron sen. New York. Minulla on kaunis mekko päällä ja tanssin näin, kuten neittinen. Okei. Jos teitä kiinnostaa mun videot, mutta teidän pitää olla tuttuja, niin tulkaa mukaan joskus videon mukaan, mutta ei saa olla aikuinen eikä 28-vuotias. En mä halua mitään 8-vuotiaita. Joo, eli mä oon tehnyt tämän näin, ettei mun kädet näy eikä ympärillä näy mitään taululiikkumaa. Okei, sori. Se oli tauluni. Se oli kynänpakkini. Ja nyt se oli pulpetteli. En ole koulussa tai missään, jos näette vain valkoista ympärillä. Joo, nyt käännyn oikein. Joo, nyt mennään asiaan. Joo, minun ystäväni Jesse. Meillä olisi sopimus, jota me tehtäisiin niin, että me tehtäisiin yhdessä video. Mutta harmi vain, me ei kumpikaan tiedetä, missä me asutaan. Koska Jesse on muuttanut. Ja minä olen aloittanut karateen. Okei, toi näytti joudulta. Okei, nyt se oli oikea asento. Huuja. Au. Niin, olen aloittanut karateen taidekoulun ja semmoiset, että minulla on 2 harrastusta ja... Joo. Eli... Nyt mä voisin vaikka mennä jonnekin pihallekin. Vaikka. Ja... Tämä on uusi pikkusiskoni huone, mutta se on vähän sotkussa. Tässä on minun huone. Täällä on meidän olohuone. Mä tein sitten tubevideoa. Joo, ja minä piirsin noin. Ei kai nyt se oli vitsi. Noin minä piirsin. Ja tässä on nämä. Tässä. No niin, ja sitten. Joo, en voi näyttää äitini huonetta. Ja tuossa on sukset. Okei. Mennäänpäs parempaan valoon. Että näkee. Mitä? Mitä? Nyt sun ääni kuuluu siihen. Okei, toi on nyt tällainen. En kerro siis missä me asutaan. Sehän on aina se sääntö. Joo, mut nyt mä tein tämmösen videon.
Ja mä sanon nyt no ei nyt ihan iskälle, vaan äitin poikaystävälle palautteen. Kiitos.